Kyllä se vaan iloisesti pallaa tuo tultuolla. Mie söin tässä äsken camping grillimakkaraa tuota ja nyt ois kohta sitten tuohon kun laittais nokipannun, niin ai ai. Kahvin aika. Siinä on vettä lähinnä tuolla. Ei oo vielä kahvia, mutta kohta tullo perkele kun se suoraan silmille. Vähän liian lähellä tää penkki tässä leiritulen ääressä. Silloin Raajärvellä ollessa totahan mie rakentelin myös penkit ja muut ja saunat sun muut sinne ja tää nyt on tää paikka vähän semmonen, että tänne ei saunoja kyllä tehdä eikä mitään kun ei ole ressujakkaan, mutta eikä järveä lähellä missä pääsis pesseytymään silleen niinku hyvin, mutta tai niin lähellä että sinne olisi helppo mennä, vaan tuossa on. Mie tänään kävin tuolta Rahajärveltä tuommoisen pöllin. Kuoret otin irti, siellä oli matoja jonkun verran. No ei oo enää. Ei oo enää. Tämmönen meininki. Hyvien maisemien. Tuolla näkyy Ukonjärvi tuolla. Tuolla pilkistää tuolla puitten välissä ja löysin sentään koivua, sain makkarat paistettua tuossa. Makkaratikun tehtyä ja muuta, että tuossa sitten kahviaika. Kahveen aika, joo. Päivä on taas mennyt. No, eipä oikeastaan. Tuolla kävin karhulla ja tuon pöllin kävin hakemassa. Sovintovaara huipulle olisin mennyt sinne, vaikka olisi maksanutkin jotakin, mutta eipä tuo ole paikka auki vieläkään. Eikä se ollut vuosi sittenkään, että ei päässyt tuota huipulle. Sinne olisi voinut mennä maisemia katsomaan ja jotakin syöpöttelemään myös, mutta oli vähän semmonen että portit oli kiinni ja lukot oli paikalla, että joo, tämmöstä torstaako se tänään on. Mie on ihan päivistä sekaisin, kun eihän tässä tarvitse miettiä oikeastaan yhtään mitään, että mikä päivä on milloinkin. Että lähinnä tuo vessa ja kelit on semmonen, mikä pitää ajatukset kurissa, että niitä pitää aina tarkkailla, mutta ei tuo muuten tuo päivämäärä niin tärkeetä ole. Ja joo. Kohta suohan kahvia ja mie en tiedä miten mie sen pannun, laitako mie sen tuohon pieleen vai pitääkö mie urata joku tommonen mänty tuosta ja suoha keppi siitä vai mitä Oisen tuolla koaksiaalia. Oiskohan, no ei se varmaan kyllä kestä. Nää radio tekniikkaakin kun on täällä saanut nähdä ja kokea, niin CT8 kaapelia olisi tuolla. Polttaisi vaan ulkoeristeen pois ja laittaisi pannun tulille. Aikamoinen näky. En tiedä, pitäisikö ihan piruuttaa vaan kokeilla. Olisiko siinä mitään järkeä? Pitää vaan polttaa se muovi ensin pois. Muovi pois, joo. Siellä on 7-8. Tästä mie löysin yhden 7-16 sen tästä. Se oli tässä päässä. Tuosta mie puukolla nyrhäsin tuon ulkokuparin ja siitä sai kuule laadukas liitin. Jos jollain on näitä suhnerin liittimiä tai jotain tämmösiä änniä tai jotain vastaavia, niin otetaan vastaan. Mie laitoin IP:stä tilaukseen vasta liittimiä. Tästähän saa hyvän tämmösen radioaiheisen kuvan nyt sitten, että koaksiaalilla voi myös tehdä kahvia. Siitä jotenkin hakataan pätkä pois ja sitä mie en tiedä miten se onnistuu. Ehkä tylsällä kirveellä se menee siitä ja saadaan kahvikeppi. No joo, tämmösiä tunnelmia Hoho, oi. Minulla on niin tylsä kirves, että minä olen sitä käyttänyt ihan
sillä mielellä täällä, että tää on se kodin henkiturva. Tää on niin tylsä tää, että tää on ihan siis niinku, ei täällä saa, no kyllä sillä jotain puuta saa niinku voimalla hakkaa, mutta se pitää käydä joskus terottaa, mutta onhan näitä. Yes box, jatketaan tässä, jos me kohta saadaan kunnon kahvia kerman kanssa.